ei, minä olen Jessus ja tulen auttamaan sinua. Älä koske siihen. Anna se tänne. Tämä maksoi yli 100. Anna se tänne. Se tarvitsi aseluvan ja kaikki. Joo, mutta kato, minä tulin auttamaan sinua ja antamaan sinulle mielihyvää. Autan sinua, sinulle tulee hyvä mieli. Mulla ei ole rahaa yhtään. Rahaa ei, kun minä autan Siis sinua. jos saat joku... Se auttaa. Mulla ei ole yhtään rahaa oikeesti. Et tarvitse rahaa. Saputtapaus. Siis mitä sä siis teet? Mitä sä nyt teet? Mulla asut tässä luotia. Aha. No mitä? Ei sitten mitään. Ei